Nee, mit dem Speicherplatz. Also die läuft nicht. Was du gerade sagst, sie lange dauert, die können sie mit dem Hund nicht da hinschicken. Nee. Wie ein Fähnchen im Wind. Das wäre. Ja, ihan tosi pitäminen, jos noin haluaa lähteä, niin kuin näette, tuo äijä pitää täysin, että saa ja kysyä. Jos tuommoinen koira päättää lähteä, niin sehän menee, että se sitä pitää. Sitä täytyy koulua. No, voin mä lähteä. Minä lähtisin tuohon. Se on hyvin lähti siitä, että mitä se pitäisi kouluttaa. Meillä oli kisaavia irlittiä, niin että mä pidin niitä kahta yhtä aikaa normaalilla henkilöllä. Vaikka ne sai sen oivalluksen. Kun oli tottunut siihen, että ne on hihnassa, niin se on ei mennä. Mutta se lähtee tämän koko ajan. Se lähtee taapurtaan eka kertaa, silloin se alkaa. Hyvän näköistä toukua. Nyt se teki ohi. Was hast du gesagt? Se on tehnyt sen myös siinä mielessä, että kun tapahtuu noita, että kaveri niin kuin meni tuonne keskelle, niin sillä ei kuitenkaan pilata tuon johtavan koiran juoksua. Tässä on niin paljon elementtejä, että se pääsee vielä näyttää. Ja menee todella hyvin toi sininen. Rikkomisia, jotka on sitten riskauksia ja hei. Ettei kaveri ei saa hei.